Tervetuloa Warrior Magazinein kanavalle. Tämän käytön aihe on iloisempaa aihetta kuin tämä, mutta se on pakko ottaa ylös. Ja tämä on rankka varoitus kaikille, joilla on eläimiä. Älkää tuokaa niitä Ruotsiin. Se on ehkä viimeinen kerta, milloin ehkä te näette ne eläimet, jos teille tulee huono tuuri. Nyt ehkä moni ihmettelee, että miksi nämä varoitukset. Tämä on Ruotsin erittäin laittoman ja syvästi epärehellisen eläinsuojelutilanteen takia, missä eläinhallitukset ovat hyvin vaarallinen ja erittäin suuri vaara teidän eläimiä vastaan. Ja kyllä, tämä on kovaa totuutta. Ne ei vetä hevon paskaa, keltään takavarikoi tai paremmin sanottuna varastaa niiden eläimet. Olin sitten turisteja tai kiinteät asukkaat tässä maassa. No, ketkä nämä saakelin idiootit lääninhallitusten eläinsuojeluosastossa ovat? Mitä pirun hulluja ne ovat tosimaailmassa? Lähin vertailu Englannissa ja Amerikassa on RSPCA ja Suomessa ruokaviranomaiset. Eikä sielläkään asiat ole ihan kuin aina, vaan täällä on täysin paskana. Niin sanotut eläinsuojeluyksiköt yhdistetty meidän eri lääninhallituksiin täällä Ruotsissa. Se voi kuulostaa järkevältä, kun se pitäisi toimii. Nyt se kyllä ei toimi, kun se pitää. Kaikkea muuta. Ne on valtion palkkaamia eläinrosvoja. Ne ei ole mitään muuta. Ja siksi tämä kova varoitus. Ne on kasa hulluja, osaamattomia tai muulla tavalla järjettömiä henkilöitä, jotka toimivat valheiden, yliammuttujen raporttien kautta, jotka ovat täynnä olemattomia väitteitä ja syytteitä ja valituksia. Tämä on tosi asiaa. Ennen vuotta 2009 Ruotsi oli itsenäinen eläinsuojeluviranomainen. Se toimi paljon paremmin kuin nykyaikaisin. Ennen kuin siirtyi lääninhallitusten alaiseksi. Ruotsin sen aikainen hallitus yritti säästää 200 miljoonaa kruunua siirtämällä koko homman lääninhallitusten alle. No, miten sitten tekivät tällä siirrolla? Minkälaisen sotkun ne sitten saivat aikaa tai paremmin synnyttivät? Koska siitä tuli helvetinmoinen sotku. Hyvin lievästi sanottuna. Ne synnyttivät raha-ahneen hirviön, joka 24/7/365 haluaa vain lisää varattua rahaa eläinomistajilta. Omistajilta, tai sanotaan entisiltä omistajilta, jotka ovat tulleet niiden uhriksi. Korruptioton hirviö, joka on kiusannut ja tulee kiusaamaan rehellisiä eläinten omistajia
maantalouksia, jossa on suuri osa lihantuotantoa ja maitotuotteiden myyntiä, hevosia omistajia ja koiran kenneitä, kissoja, kaikkia eläinlajeja, jotka ovat vaarassa tulla niiden ratsioiden uhriksi. Valtion rahoitetut ja toiminnassa pidetyt organisaatiot syvästi soluttautuneet sotilaallisiin ja vegaanisiin yhdistyksiin ja yhtä radikaalisiin eläinsuojeluyhdistyksiin ja niiden jäsenien kautta. Se korruptio viihtyy ja kasvaa. Arvokkaat lemmikit ovat aina vaarassa uhriksi tulla takavaihdoksi, aiheuttaen valtavia kustannuksia näiden entisille omistajille. Ja harvoin sen kukkuraksi isketty eläinkielto niiden päälle, usein loppujaksi. Siis suoraan sanoen, et voi edes omistaa muurahaista luvallisesti. Useimmiten keksittyjen, suoraan sanoen, valeiden ja pupujussi tarinoiden perusteella, siis puhasta lööperiä. Organisaatiot, se epätietävyys on ihan valtava ja kasvaa vain päivä päivältä. Suoraan sanoen valheita, keksittyjä raportteja, välinpitämättömyyttä ja ahneutta. Vain yhdellä päämäärällä. Varastaa, tai kun itse kutsuvat, takavarikoida lemmikit tai maatalouseläimet. Keksityt valeraportit ja tietyn ajan terrorismia ja toivottavasti heittää kuin meidänkin tapauksessa tuomioistuimen eteen eläinrääkkäyksestä ja toivoa, että tuomio menee niiden mieleen. Se meni niiltä jorpakkoon meidän tapauksessa. Mutta ne iskevät eläinkielmän niskaan vuonna 2022, jota me emme hyväksy ja me kiistään sitä siitä saakka, kun se tuli. Ja me tulemme sitä kiistämään niin kauan, kun se katoaa. Me olemme taistelleet mitä vastaan talven 2021 saakka, ja me olemme tosi piruja niille käsitellä. Niiden seuraava vaihe on, että takavarikoida sun eläimet. Se on niiden seuraava piste päiväkirjalla. Silloin ne vetävät kytät mukaan sun luo. Myös kutsutaan natsipaskoiksi ja varastaa sinun eläimet, oli ne sitten lemmikkejä tai maatalouseläimiä. Kun natsipaskat pitää sinut tieltä, kun ne varastavat sun eläimet. Antaen vapaan tien varastaa olla haastamatta. Ja arvaa, keneltä ne perivät tallipaikan kustannukset. Sinulta. Entiseltä omistajalta valtavien kustannusten kautta. Puhtaissa numeroissa tuhansien, jopa satojen tuhansien eurojen mittaa. Se on Ruotsissa 1 000 000 kronor yli. Se vie 100 000 tikki. Tallekustannukset, jotka tuhoavat näiden uhrien rahallisen tilanteen loppuiäksi useimmiten. Uhrit, joiden tulot häviät,
Varat katoaa kuin pieru Saharaa. Ne tuhoaa maatiloja. Ne tuhoaa kenneleitä. Ne tuhoaa kaikkia muita eläintuotannon yksikköjä. Kustannuksia, jotka panevat tavalliset ihmiset velkojen paine alle iäksi. Jos et maksa, sä tiedät, kuka koputtaa meille. Muutama jätkä, jotka sanoo, maksa tai kamat häviää. Nämä selkärangattomat sijat lääninhallituksissa, jotka joutuisivat mätänemään helvetissä, niin sanot ali-ihmiset, joita ei edes kelpaisi kutsua ihmisiksi. Parasiitit ja rotat on parempi nimi niistä. Suottinta 3 vuotta yrittää varastaa meidän eläimet. 29. toukokuuta 2024 5 Gestapo-konnan avulla vahvistuksena niiden senkeltainen PL-20. Hyvin väärä liike, jos ne olisivat kuunnelleet, mutta ne ei kuuntele. Kun näkee rahaa, näkee varastamista, miten ne voi varastaa ja mistä ne voi tehdä rahaa. Silloin ovat kuuroja. Ne ei välitä. 3 pikasta puhelinsoittoa olisi pannut jöötä koko tälle väkivaltaiselle jupakalle, mihin se meni. Asiat kehittyi erittäin nopeasti ja meni väkivaltaan osassa sekunnista. Ne herättivät vääränlaista kantaa ihmiskunnasta tällä väärällä teolla. Se on sitten ihan varma. Olen enemmän sukua Siperian tiikeriin kuin ihmisiin. Haistoin verta. Se herätti jahtaamisen halun. Ja tulos tuli olemaan sen mukainen. Ja minä tulen kostamaan tämän. Siperialainen tiikeri etsii kahinaa. Se etsii uutta saalista. Ja se ei peräänny. Ja se tappaa. Oli sitten saalis vaikka kuinka kookas. Ja tässä tapauksessa ei ole saalista mitään puutetta. Saalit, jotka ei aavista koko niiden perässä. Minä tein, minkä kaikki järkevät ihmiset tekevät. Suojaan kotieni, perhettäni ja omaisuuttani. Voimalla näitä vallottavia, selkärangattomia, idioottimaisia natsikyttiä vastaan. Käytin rumaa kieltä, jonka tarkoitus oli pahoittaa. Nämä sellainen kusipäät natsikytiksi oli tietenkin meikäisen käsirautoihin, kun ne pantiin kyseenalaiseksi. Eihän ne voi käsitä totuutta. Nehän voi koko ajan valehtelee ja vetää propagandaa. Ja sitten aivokuolleet idiootit lääninhallituksesta meni sisälle ja varasti meidän koirat. Vaikka meillä oli paperit, se teki että ne ei olisi saaneet tehdä sitä lainkaan. Mutta mitä ne kuuntelee? Ei tippaakaan. Haukun tietenkin niitä nimeillä. Lapio on lapio ja pysyy lapiona. Ja nämä kusipäät ovat perversiä perseen reikiä. Minut vietin tietenkin Gestapon päätoimistoon ja niiden vankikellariin. Niillä tuntui varmaan aika vittumaiselta,
ettei voinut viedä suoraan Dachaoihin, Treblinkään tai muun paikkaan, missä ne olisi pyynyt tappamaan heti kerralla. En uskonut tulevan Akab-pisteeseen aikaisemmin. All cops are bastards. Kaikki kytät ovat paskaporukkaa. Mutta nämä kusipäät varmistavat minulle, että ne ovat justi sitä sorttia. Ne olisivat rakastaneet, että olisivat voinut tappaa mut ilman silmänäkijöitä. Ne yrittivät syyttää minua vastuksesta, pidettämisestä ja kaikki tämä, vaikka minulla oli valtiot paperit estääkseen tämän valtauksen. Nämä helvetin natsikonnat ei saanut mitään aikaa, ei mitään vastauksia, ei myönnetty mitään. Kutsun niitä oikealla nimellä, Gestapo. Ja niitä oli pakko päästä minut muutaman tunnin kuluttua. Tämä johti muutama aika tarkkaan muutokseen minun elämässä. En soita poliisille avuksi, vai joku se oli puukottamassa jotakin toista kuoliaaksi juuri ikkunan ulkopuolella. Se on heidän ongelma, ei meidän. Jos joku kuolee, niin se ei ole minä. En todista oikeudessa ja en ota osaa poliisin tutkimuksissa. Minulla ei ole mitään sanomista niille. Ei nyt, ei jatkossa, ei koskaan. Annan mieluummin roistojen karata, kun soitan poliisille. Minä en auta vihollisia. Mä tapaan mieluummin itteni ennen sitä. Minä hoidan omat asiani, en välitä muista, ja ne pysyvät erossa minun asioista. Jos ne rikolliset yrittävät mitään täällä, se on niiden paha väärinkäsitys. Minä pidän kyttiä rikollisina myös. Ainoa ero on, että ne toimivat lain avulla, mutta ne on silti rikollisia. Tulen käyttämään tarvittavia toimenpiteitä suojatakseen minua, minun perhettä, minun omaisuutta rajattomasti. Se ei tee mitään selvitystä. Eläimet olivat tallissa jossakin, en tiedä, mutta olen työnnut paperit, että mä tulen saamaan sen selville, että missä ne oli ne tietyt päivät. Mutta eläimet ovat takaisin kotona. Kun tulin kotia, katsoa mitä aseistusta oli valittavissa. Ne aloittivat sodan ja minä lopetan sen. Ja minä en asetu rauhaan ennen kuin nämä idiootit ovat saaneet lopputilin tai tuomion tuomioistumassa ja isot vankilassa. Ennen sitä en rauhoitu. Teho ensimmäisessä YouTube-videossa oli kiltisti sanottuna, se oli räjähtävä. Missä minä lupasin, että en luovu ennen kuin nämä vitut ovat hävinneet. Me tulee saamaan haisuvan vastalauseen, uskokaa minua. Siinä oli ja on röyhkeää kieltä. Ja erikoisesti 3 idioottia, siinä Gustafsson, Maja Mack ja Emma Andersson, joilla on kaikki syyt maailmassa pysyä täältä kaukana. Ei,
Minä en tule loukkaamatta fyysisesti. Minä uskon väkivallan voi olevan kannattava tie näistä asioista. Lakikirja on parempi. Se puree kovemmin. Ne tulee saamaan sen toisen tavoin. Ihmiset ehkä antavat anteeksi ja unohtaa, kun meillä on tapana. Mutta Jumala ei. Ja hän pitää lupauksensa. Hän lähettää ne, minne joutavat. Ja se ei ole taivaan valtakunta. Tähän saakka se video on saanut vähän päälle 340 katsojaa. Se on suuri määrä tämmöiselle protestivideolle. Päästä se pyörän irti. Se kissa ei lopeta ennen kuin työ on tehty ja saalis on kaadettu. Ja tällä tiikellä, kuten sanon, siinä on paljon syötävää odottavassa. 5 lisää videota ja tähän saakka 836 katsojaa suurin piirtein. Se on kasvaa ennen kuin katsot tätä. Pääsen irti voimia, joita lääninhallitukset ei voi hallita. Ja tulen pakottamaan ne perääntymään. Meitä on monta. Me olemme päättäväisiä. Me olemme valmiit taistelemaan ja ne kusipäät tulee häviämään. Ja joka päivä tulee lisää sotilaita. Näillä viranomaiskunnilla on oma erikoinen paikka odottamassa niitä. Niin syvästi helvetissä, etten ikinä lyö ulos. Ja piru itse kiduttajana. Ja sopivana päivänä ne löytävät itse sieltä. Kolmesta päivää avoimessa sodankäynnistä puhelin soi. Se oli lääninhallitus. Ne soittivat, että ne ovat tuomassa takaisin meidän eläimet 11. kesäkuuta 2024. Ne ovat takaisin täällä kotona. Ja anteeksi pyytö vielä sen päälle. Asia ei ole loppuun käsitelty, mutta epäilen vähän, että asiaan on niiltä mennyt hiukan höperöksi. Ja se on aika rajun vastalauseen. Se ei vaikuta lainkaan tai ei muuta sodankäyntiä. Me tulemme pakottamaan ne poloville ja kiduttaa niitä. Sitä ei muuta mikään. Ei edes Jumala tai piru itse. Minun aatteet näistä rikollisista, perverseistä pedoista, jotka työskentelevät lääninhallituksessa, todella vihaa tietenkin, kuin tulee todisteita paljon pahemmista tapauksista kuin meidän. Tapauksissa, missä ne ovat tuhonneet kokonaisia maatiloja. Eläimiä miljoonien ruunien arvosta varastettu, tapettu tai luovutettu maksutta toisille. Tai myyty varastetun tavaran toisille. Ja varastetun tavaran myynti on aika laitonta puuhaa muuten, lääninhallitus. Etkö te koskaan ole oppineet? Uhrit, jotka voi paskamaisesti, jotka voi saada pienen esteen, masennuksen tai muita vaivia sen seurauksena, fyysisiä että psyykkisiä, jopa itsemurhiin saakka. Olen vannonut koston näiden uhrien puolesta
joista osa on tosi huonossa kunnossa näyttöön tämän trakaseilun takia. Anteille kunnon oikeus kostaa se vallan väärinkäyttö, miten ne ovat saaneet kohdata. Ero minun ja näiden uhrien välillä on minun tausta ja elämänperiaate. Minä olen suomalaista sotilassukua, joka on taistellut sukupolvia Ruotsin, Venäjän että Ruotsin armeijassa. Elämänperiaate on se, että ei helvetti luovuteta. Tee tai kuole mentaliteetti on jokapäiväisessä elämässä. Ja on myös liittolaisia ja voimakkaita sellaisia. Ja kukaan meistä ei tule sallimaan, että lääninhallitukset tulee voittamaan tämän. Meillä on vain 2 päämäärää. Murskata ne kunnolla. Se tulee olemaan taistelu. Rankka taistelu. Jos jotkut tulee saamaan haavoja, jos minä loukkaannun, en välitä siitä. Minä teen hommat loppuun saakka. Minä olen jo 61, siis aika vanha, lähes veteraani taistelemaan viranomaisten kanssa. Ja en välitä, miten ne saadaan polvilleen. Mutta ne tullaan pakottamaan ne paljalle polvilleen pyytämään armoa. Mikään ei voi pelastaa niitä siitä. Ei yhtis mitään. Ruotsissa on sanonta. Se, joka yrittää ratsastaa tiikerillä, joutuu useimmiten sen mahaan. Mitä se meinaa? Se ei tarvitse tarkennusta. Iranissa sanotaan, elä vittuille leijonan hännän kanssa. Sama viesti, liian voimakas sinulle. Liian voimakas vihollinen. Antakaa minun selvittää, miten hommat toimivat tällainen käytännössä työssä. Lääninhallitukset ovat hyvin harvinaisia viranomaisia, minne voi ilmoittaa nimettömästi. Ei kysytä nimeä tai osoiteta. Se on helvetomasti häpeällistä ja se lähes yllyttää kosto- ja kiusaamisilmoituksia. Sosiaaliviranomaiset ja veroviranomaiset ovat 2 toista, jossa ei käy yhtä hyvin. Nämä 3 roistoa käy käsi kädessä ja jakaa rikoksensa. Tämä oli myös meidän tapauksessa. Ja kuinka me jouduttiin niitä uhriksi, siis lääninhallitukselle. Yksi naapuri, noin 100 metriä täältä, suuttui, kun me napattiin tämä asunto hänen noka edessä. Rotat kuin se ukko, saa heidän kohtansa myös. Helvetissä kahdeltuna ikuisessa tulessa. Me ihmiset annetaan, kuten sanoin, ehkä anteeksi. Ehkä myös unohamme, kuten sanoin aikaisemmin. Jumala ei. Jumala tulee hakemaan tämän rotan. Ja minä annan Jumala hoitaa se asian. Minä en sotke minun sielua tuollaisen pirun kanssa. Kuin poliisipaskiaiset tukevat ruotsalaisia viranomaisia,
Sitä kutsutaan PL-20 poliisikielellä. Sitä käytettiin yli 1000 kertaa vuonna 2023. Se on haaskausta varojen kanssa. Se ottaa aikaa. Auttaako näitä eläinrosvoja ynnä muita tekemään niitä rikoksia. Se ottaa aikaa. Poliisin oikeustyöstä. Vetää narkkareita ja muita rosvoja vankilaan. Minulla on sanonta siitä avustettu ryöstö. Ja se ei lopu siihen. Ne tuhoavat ihmisten elämää, suoraan sanottuna. Mutta arvatkaa mitä. Me emme tule hyväksymään sitä. Helvetti viekö, me emme tule hyväksymään sitä. Me tulemme lopettamaan sen väkivallalla, jos muu ei auta. Antakaa mulle olla rehellinen teidän kanssa. Tätä sotaa käydään monella tasolla. Ei ainoastaan netillä tai YouTubella. Maajoukot hyökkäävät niiden kimppuun niiden tavalla. On myös porukkaa, joka niin kuin komandoporukka, joka tekee niiden puuhansa. Ja tämä on tapa antaa tietoa kansalle, mikä on toiminnassa. Meidän hallitus on avannut silmänsä, kun olet nähdä, että OPSIS tuu huomioon rehellistä. Ja ne ovat tarkistamassa hänen toimintaa. Ne ovat hereillä kerrankin monen vuoden jälkeen. Tämä tarkastus olisi ollut pakko tehdä jo monta vuotta sitten. Mutta kun viranomaiset ovat mykkiä, sokeita ja kuuroja, niin näin se käy. Ja ne ovat löytäneet paskaa. Ne ovat löytäneet mätää. Lääninhallitus Tukholmassa on juuri nyt kohteena 3 tutkinnan alaisena. 3 erillisen tutkimuksen. Yksi on Riksrevisionen, Ruotsin valtiopäivien tarkastuskunnan alaisena tutkittavana. 2 on sisäistä tutkimusta. Mitä tapahtuu muissa lääninhallituksissa? En tiedä. Mutta tulee toivottavasti julki sopivassa vaiheessa, kun niillä on sanomista. Mutta olen aika varma, että sieltä löytyy paskaa. Muun muassa Skånen lääninhallituksesta, Västra Götalandin, Gävleborgin erikoisesti. On 3 paskakasaa, missä on korruptio on. Se on levinnyt kun on heinäpalo. Koko tämä on menossa Ruotsin valtiopäiville keskusteluun. Useampi poliitikko on nähnyt, että tämä homma on rehellistä. Tälle on tehty jotakin. Mutta mikä minua ihmetteli, että miksi otti niin kauan ennen kuin ne heräsivät. Näiden lääninhallitusten roistoilla on siis hyvät syyt olla vapissa pelosta. Kun hallitus rupeaa kaivamaan, ne ei lopeta
ennen kuin viimeinen sankko paska on hävinnyt paikasta. Ja tulos tulee olemaan sen mukainen. Ja kuulkaa nyt, lääninhallitukset. Me puolustamme me eläimiämme voimalla, vaikka menisi oma henki. Yhtä vahvasti me puolustamme kaikkia muita uhreja, että hiljaisia uhreja. Ne yrittävät pelottaa meidät hiljaisuuteen. Jotkut ovat jo niin pelossaan, että ne uskaltavat tulla julki. Tässä on kyse hyvin mustasta ja synkästä maailmasta, jossa vainoa äärimieliset, väärin suunnattu eläinsuojeluaktivismi, sanktioitu ympäristön terrorismi. Siellä ulkona on tuntematon määrä uhreja, jotka mieluummin pysyvät hiljaisena, kun tuot ulos kertomaan. Minä kysyn tätä hiljaisilta uhreilta. Hävettääkö teitä? Tai onnistuiko nämä terroristit pelottamaan teidät hiljaiseksi? Teillä ei ole syytä kumpaankaan. Jos te haluatte lopun näiden terroristien valtaan, lopullisesti tulkaa ulos. Korottakaa äänenne, nouskaa joukkoon. Meidän voima on siinä, kuinka monta me olemme. Kuinka monta taistelijaa me voimme panna lääninhallitusta vastaan. Jos saat perusteellisen tarkastuksen esimerkiksi rääkköksestä, se johtaa perusteelliseen vastuukseen, en tykkää säädä sinusta. Sinun oma syy ja sinä maksat siitä. Se on niiden oikea työ ja miten niiden pitäisi toimia. Se on kylläkin erittäin harvinaista, jos on rehellinen. Hyvin harvinaista. Ottaa pois narkkeuden rakit, mitkä ovat enemmän tai vähemmän eläviä puolustusaseita. Ja niin edelleen. Olen nähnyt aivan liian monta epäsopimattomia omistajia näiden saatan narkkareiden ja juoppujen keskuudessa. Ihmisiä, joilla ei osaisi olla mitään oikeutta omistaa mitään eläimiä. Ja ei hyökätä rehellistä eläinten omistajan kimppuun ja myyä niitä rakkaat eläimet. Rehellisyys on keskinimi. Ja väärintekijät maksaa teoistaan. Jos olette saaneet perusteellisen tarkastuksen ja siihen tullut kunnon vastalause, älkää tulko mulle aikaan naukumaan. Nyt me tullaan pykälään, mikä on ehkä selvittää, että miksi asiat on mennyt näin helvetin höpölöksi täällä Ruotsissa. Ja sanotaan, että Ruotsi on demokratia. Väärin, ystävä. Erittäin väärin. Ruotsi on autokratia, missä valtio sortaa sen kansalaisia, rajoittaa vapaan oikeuden antaa ilmi mielipiteensä. Jos siis tulet Ruotsin turistina, älä ota mukaan mitään lemmikkiä, kun se voi olla lääninhallituksen saaliiksi. Hinta siitä voi tulla paljon kalliimmaksi, kun olet valmis maksamaan siitä. Sakkoja ja paljon muuta, jotka on voi olla ihan valtaviin summiin.
Ruotsi, maa, jossa sortavat pedot hyökkäävät kimppuun, jos on eläimiä, lapsia tai oma yhtiö. Tervetuloa vihaan, epärehellisyyteen ja vainoon. Kylä, mistä minä asun, se on pieni, muutama 100 henkeä, maksimi. Tällä alueella ehkä on maksimi 10 taloa. Jos kukaan suuttuu sinuun pienemmästäkään syystä, olisi vaikka kuinka pieni tahansa, jos on eläimiä, kerrytään lääninhallitukselle. Lapsia kerrytään sosiaaliin, oma firma kerrytään verokarhulle. Minä ja minun mies, asumme siis, kuten sanoin, pienessä kylässä, jossa hyvin harvoin näkee natsikyttiä ajavan läpi tai länsstyrelsen älykääpiötä pysähtymään minkään talon kohdalle. Ja kun ne kummatkin pysähtyvät täällä meidän talon ulkopuolella. Ja huhut piti käynti heti kerralla. Se maksoi minun paikallisen kirjakaupan justiin täällä ulkopuolella. Se on suljettu tämän takia. Siinä hävisi tulot lähes nollaan. Se on se hinta, minkä minä maksan tästä taistelusta. Ja olen valmis maksamaan sen. Lääninhallitus ja natsikytät on siis todellisuudessa pakottanut minun sulkemaan liikkeen ja onnistuivat väliaikaisesti. Minä tuun takaisin. Siitä ei ole mitään vaikutusta tämä, että minä tuun takaisin. Mutta tulen kostamaan myös rankasti. Me maksamme hinnan meidän taistelusta, jotkut vähemmän, jotkut enemmän, mutta häviöä ei olisi aatteesta ole. Se ei olisi olemassakaan. Sinä näet edessäsi voittajan, ei häviäjää. Kaikki ulkopuolen toiminto on lopetettu, ei määrättyyn aikajaksoon. Siis kaikki julkinen toiminta on poissa lähimmät 10-15 vuotta. En ole valmis antamaan palvelua niille, jotka ei ansaitse sitä tässä kylässä. Minulla on sisäinen toiminta, jota kukaan ei näe. Kirjoittaa kirjoja, muokata, valmistaa äänekirjoja ja sellaista toimintaa, jota voin tehdä joka päivä ajasta riippumatta. Ja kukaan ei tiedä, mikä on tekeillä talon sisäpuolella. Ja se on justiin niin kuin minä haluan sen. Se entinen kauppa on muunnoksen alla konttoriksi ja äänekirjojen studioksi. Ei siis ole mitään myyntiä siitä. Se on nykyään täysin yksityinen alue. Se on ollut kiinni vuonna 2024 remontin alasena, mutta se jupakka 29. toukokuuta sulki sen lopullisesti. No sitten päivässä sanoo mitään, niin se oli erittäin korkea-ääninen. Asiat meni julki. Se oli aika röyhkeätä meininkiä monella tavalla. Ja se vaikutti minun toimintaan.
Mikään ei tule muuttamaan tätä. Se on kerran suljettu ja silloin se on ikuisesti suljettu. Yhtiön paikallinen maine, yhtä paljon kuin minun yksityinen, se on täysin paskassa. FUBAR englanniksi. Siis fucked up beyond all repair. Enemmän tai vähemmän. Yhtiön maine voi kyllä korjata muuttamalla toimintatapaa liikkuvaan liikkeeseen, siis perävaunu tai joku auto, josta myypi. Se toimintatapa ei ole meille uutta. Sitä ollaan käytetty jo aikaisemmin ainakin 10 vuotta. Kustannukset kyllä kasvavat, mutta niin kyllä kasvaa tulotkin. Kun me liikutaan sinne, missä ihmiset ovat, eikä täällä autiomaassa. Saman poistaa koko tämä kylä myyntisuunnitelmista. Ei siis paikallista myyntiä lainkaan. Minulla ei ole tarvetta antaa palvelua muutamalle sadalle jääräpäälle kirjojen kanssa. Oikein kuitenkaan tule ostamaan mitään. Minun yksittäinen maine tulee ottamaan paljon enemmän aikaa korjata, jos se koskaan parantuu. Minä epäilen vähän pikkusen sitä juttua. Tämä kyllä on kuin hautasma etupiha, kun on kyse kansalaisista ja myynnistä. Porukka on täysin paskaa. Asiat mietittiin kuseen jo vuonna 2022, kun paikalliset näkivät lääninhallituksen idiootit tulevan tänne. Sen jälkeen kaikki meni alaspäin pyörivään kierteeseen. Siis tästä lähtien tämä on hallinnollinen yksikkö ja käsittelee sisään ja uloskulkevan tavaraan, postimyyntitilauksiin ja sellaista. Kaikki se, mitä asiakkaat koskaan ei näe, se taustatoiminta, joka pitää kaikkien yhteydet pystyssä. Talossa, jonka maine ennen meitä oli, että täällä oli asunut naakkareita, juoppoja, rosvoja ja sellaista paskaporukkaa. Kyläläiset luulivat todettavasti, että me ollaan samankaista paskaporukkaa. Ja tappaa sellainen maine täällä ottaa vuosikymmeniä. Jos olimme rehellisiä, minä kadun, että me muutimme tänne. Tämä kyllä on pirun oma perseenreikä, jos asuu 400 kitkerää sielua. Sosiaalisen kaatopaikkaa pääkunnalle, siis Törebudalle. Minne kaikki narkkarit, juopot ja muut säkäsikiöt lähetetään. Kyllä, muutto on ollut päiväkirjalla. Myös muutto kokonaan pois Ruotsista. Maa, jossa demokraattisia oikeuksia on nakerrettu jo reilusta. Ja lisää tulee nakerrettua. Me olemme vaarallisella tiellä diktatuuria kohti, ja minä en tunnista sitä Ruotsia, minä tulin 60-alusta, missä rehellisyys ja kunnioitus oli koodi. Ja enkä tule hyväksymään minkään diktatorin vallaottoa.
Jo 1985 asiat oli muuttuneet. Rehellisyys oli hävinnyt. Ihmiset rupesivat huijamaan toisiaan. Epärehellisyys levisi kuin heinäpalo yhteiskunnassa. Se alkoi siitä. Mihin se loppui? Yhteiskuntaan, mistä kukaan ei luottanut toisiin ihmisiin, missä rikollisuus viihtyy mainiosti. Se Ruotsi, mikä on tänään. Täällä hiukan kylän sivussa on suhteellisen rauhallista, mutta rikollisuus viihtyy villisti ainoastaan muutaman kilometrin päässä. Huumeiden myynnin, narkkeuden kera ja niin edelleen. Ja en koskaan tiedä, millainen paskanaamat katselee tähän suuntaan. Sinä tiedät yhtä hyvin, mitä minä siellä meinaan. Minulla ei ole koskaan aikaisemmin ollut tarvetta näin suurissa tarpeessa suojatoimenpiteitä, jotka on valmiiksi paikalla asetettu suojata itseämme. Me pystyttiin pitämään autot lukitsematta entisessä paikassa, polkevat samoin. 1 000 euron maastopolkupyörä, muun muassa lukitsematta. Kukaan ei koskenut. Se seisoi siinä, vaikka me emme edes kotona aina. Se oli vaan. Kukaan ei koskenut mihinkään. Siellä vallitsi rehellisyys. Se ei valje täällä. Täällä se toiminta olisi mahdotonta. Täysin mahdotonta. Yön miehet ja naiset ajatella ohi öisiä ja etsivät varastettavaa tavaraa. Siis kaikki on pantava piiloon jollakin tavalla, ettei ne näe. Se on samalla vahva natsien keskipiste, ei lainkaan hyväksyttävä tilanne. Minulla on ajatuksia, miten hemmetissä asiat pystyvät menemään näin pieleen. Mikä hommassa meni kuseen? Yksi sana loistaa kirkkaasti. Tietämättömyys ja luotto viranomaisiin. Ottaa demokratia itsestään selväksi. Sinun pitää aina olla valvella, mitä viranomaiset tekevät tai ei tee. Ole tarkkana, ole aina varoilla. Ne on sinulle palvelukselle, ei päinvastoin kuin nyt Ruotsissa. Tässä valossa minua ei yllätä, miksi lääninhallituksella on ollut huomattava suosio näillä maalaiskunnissa. Pienet paavit, jotka ovat suuttuneet, ovat soittaneet lääninhallitukselle, sosiaali- ja veromiehelle, kostaakseen jostakin, siitä, että niitä on puijattu, että ne ei ole saanut oikeata hintaa, oli syy sitten mikä tahansa. Syyt kostoon on niin monet. Kun nämä pienet paavit ei esimerkiksi tykkää sinun harrastuksesta tai kiinnostuksesta. Minä tarvitsen rauhaa minun ammatin takia, kun olen kirjailija. Voin siis muuttaa paljon kauemmas sinne ihan vielä syrjempään paikkaan. Ei se minua häiriä. Meidän ja sinun demokratia on suojattava sen sisäisistä ja ulkopuolista vihollisista 24/7/365, että se tulisi sabotoida tai murta alas.
tarkennut säännöt, miten viranomaiset saa toimia tai ei. Tarkat toiminto-ohjeet. Heikolla ja kierrolla johdolla seuraa heikkoja kierrolla kanssa. Hyvin selvät seuraamukset, mitä tapahtuu, jos ne ei seuraa säännöksiä. Sen nähdäksi sekin on vaadittava. Lääninhallitusten kohdalla on kuminauhasäännökset, joita vastaan rikotaan koko ajan. Ilman mitään seurauksia lainkaan. Tilanne on kaikkea muuta kuin hyväksyttävä taso läntisessä demokratiassa. Ruotsi on huono farssi teeskentelemään olevan demokraattinen maa. Se on sääli sanoa, vaikka täällä asunut nyt loppuun 60 vuotta. Olin 1,5, kun tulin tänne. Vuosia ja 4 kuukautta. Se oli se aika, mitä minä asun Suomessa. Ruotsi on nämä valtion paukut rosvot yrittävät varastaa meidän eläimet. Ne ovat varastaneet ja ne ovat yrittäneet varastaa monen muu. Ne tulee yrittämään jatkossa myös. Koko nyt homma meni pöppöröksi täällä. Tulee mennä pöppöröksi myös jatkossakin itten kohdalla täällä. Meidän eläimet jää tänne. Ei täältä lähde mihinkään. Ja sillä siisti. Minä suojan niitä nyt omalla elämällä. Minä en anna periksi epärehellisille sijoille. Ne on ollakseen virkahenkilöitä. Rotat ovat rottia. Miltä ne sitten näyttävät? Oli ne 2 tai 4 koivella ja koolla. Värillä myös muuta. Kaikki on rumia, kauheita, tuhoeläimiä, jotka pitää hävittää. Minulla on viesti lääninhallituksille, jos nyt ymmärtää suomea siis. En usko, mutta jotkut ehkä ymmärtää. Ja niiden rossokumppaneille. Tai aloitet tämä helvetin sodan. Me lopetamme sen. On siihen tarpeet, meillä on siihen voimat ja legioonat on valmiit menemään sotaan teitä vastaan. Parantakaa tapanne, tappaetkaa. Meidän lemmikit ja maatalouseläimet on meidän prioriteetti, ei teidän hyvinvointi. Sitten me emme vedetä hevon paskaa. Ja me tulemme taistelemaan viimeiseen veritippaan meidän kehoissa. Te olette siis varoitettu. Muuttakaa tavanne, tehkää oikein tai odottakaa häviötä. Siksi, että me emme tule häviämään tätä sotaa. Semper Fi. Kuinka oikein? Semper Fi. Aina uskollinen. Ja huomio. Tämä ei ole yli. Ennen kuin viho viimeinen lääninhallituksen töissä oleva rosvo on poistettu asemastaan. Ja se on lupaus. Ja nyt lopuksi olkaa varovainen. Te ette koskaan tiedä, milloin tämän tilanne tulee Suomeen tai muihin Pohjoismaihin.
olkaa siis varuilla. Pitäkää teidän viranomaisia silmillä, mitä ne tekevät. Älkää koskaan luottako, että ne on ainoa hyviä.